Tämmönen Angry Birds berry heilutus. Noin. Ja testissä siis. Ja tällä kertaa testataan siis berry shake. Että onko siitä matka evääksi. Noin. Tommosta. Maistetaas. Hyi vittu kun on makeeta. Hyi. Maistuu ihan koiran paskalta. En suosittelis yhtään kenellekään. Tää on ihan selkeitä hevosen spermaa. Maistuukin ihan samalta. Tätä on juokku Angry Birds FOMOt. Vittu. Tommosta hevosen siemennesten väristä paskaa. Hyi saatana. 3/5, koska ei maistu lintu. Ja tämähän oli siis Arlan vanukas.